Hienoa. Nähdään pian. Ona ja Miro tulee mielellään syömään meille. Et sit muistanut kertoa, että Kari ja Isabellakin tulee. Sitten hän olisi kieltäytynyt kutsusta. Ootko nyt ihan varma tästä suunnitelmasta? Muistat kai, kun yritettiin illallisella avulla saada Kari hyväksymään sut ja pieleen meni. Yrityksen ja erehdyksen kautta mä olen lopulta kuitenkin ystävä Karin kanssa. Niin, mutta ne illalliset oli katastrofi. Kari on niin äkkipikainen luonne. Oona heltyy varmasti paljon nopeammin. Kai Kari ja Isabella sentään tietää, että lapsetkin tulee. Totta kai. Nehän haluaa olla sovussa lastensa kanssa. Mä en oikein tykkää tämmöisestä juonittelusta. Tarkoitus on vaan saada kaikki saman pöydän ääreen. Nuoret näkee, kuinka aitoa Karin ja Isabellan rakkaus on. Ei. Hyvin se kaikki menee. Muista, että rakkaus sulattaa kaiken jään. Tervetuloa. Ruoka on kohta valmista. Täällä hakee komitea vastassa. Missäs teillä on punainen matto? Me haluttiin Sepon kanssa järjestää vähän juhlallisempi ilta. Mut sitten ei varmaan haittaa, että me tuotiin vähän lisää juhlakarjaa. Tcharam! Tuota, mahtuuko tänne pari kuokkavierasta? Totta kai. Tervetuloa. Hei, älkää nyt säikähtäkö. Me tuotiin vähän alkupalojakin, ettei lopu safka kesken. Onko toi Kari ja Isabella täällä? Ei joo, ei. Jos olisi, niin mekin lähdettäisiin saman tien menemään. Onko se ihan totta, että ne on ruvennut oikein seurustelemaan? On, ja ne on onnellisia yhdessä. Käykää katsoa peremmälle. No nythän se vasta myrkyllykkäs. Salla on lyönyt Isabellaa, ja nyt ne pitäisi istuttaa saman pöydän ääreen. No sitten meidän täytyy sopia sekin, Riita. Muista, rakkaus parantaa haavat. Aloo, täältä tullaan. Me tuotiin viiniä. Hyvät ainakin tuoksut. Mitäs ruokaa? Tuli yllätysvieraita. Mutta niinhän sitä sanotaan, että mitä enemmän porukkaa, sen paremmat pidot. Vai mitä? Mitä noi kaksi täällä tekee? Ei vaan mitä noi täällä tekee. Rauhoitu taas nyt ihan kaikki. Mä en rauhoitu ennen kuin toi häipyy. Mä en lähde mihinkään. Mutta Ismo ja Salla vois mennä takaisin omaan pikkukotiinsa. Sä et määrää mihin Salla tai kukaan muukaan menee. Sitten määrää poliisi. Mitä sä nyt taas oikeasti sekoilet? Yhteiskunnalle vaarallisten ihmisten pitäisi pysyä omissa oloissaan. Vai onko teidän mielestänne törkeä pahoinpitely jotenkin merkityksetön rikos? Mistä on tullut? Kysy Sallalta. Mä en jää tänne enää hetkeksikään. Salla. Tais mullakin fiilikset mennä. Lähetään mekin. Me ei oltais tultu tänne, jos oltais tiedetty, että sä juunit meitä noiden kanssa samaan pöytään. He, top tykkänä. Helena on nähnyt hirveen vaivan tän illan eteen, ja te kaikki käyttäydytte kuin pahaset kakarat. Miltä susta olisi tuntunut, jos me oltais tultu sinne teidän järjestävään susi-illalliseen? Saako tulla? Onhan tää sunkin makuuhuone. Anna tulla vaan. Anna tulla mitä? No siitä Isabellan silmästä. Ai niin, siitä tosiaan. Siis sinäkö sen aiheutit? Miksi ihmeessä? Eikä lyömiseen koskaan mitään hyvää syytä ole. No ei tosiaan. Se on kyllä totta se. Mä en kestänyt sitä, mitä Isabella sanoi. Se haluaa eliminoida meidät molemmat Miron elämästä ja se puhuu meistä niin kuin jostain saastasta. Sitten se vaan tapahtui. Mä en uskaltanut sanoa sulle mitään, kun sä oot pärjännyt niin hienosti. Ja sitten mä itse toimin sillä tavalla, mitä vastaan mä oon koko ajan saarnannut. Voi kulta pieni. Sä oot auttanut mua niin paljon. Niin anna mä nyt kerrankin auta sua. Oletteko viime aikoina käynyt katsomaan mitä hyviä leffoja? Tai siis mä tarkoitan, että voitaisiin joskus mennä vaikka ihan koko porukkaan katsoa jotain ihan oikeita elokuvaa. Ja se on hyvä idea. Mekin Helenan kanssa varmaan lähettäis mielellään mukaan. Vai mitä? Ilman muuta. Eikö semmoset sarjaliput tuu halvemmaksi? No mä voin kyllä maksaa Isabella.
Tai vaikka vähän lisääkin, jos sä vaan jätät faijan. Anteeksi, mitä? Oh, no älä viitti. Kyllähän toikin tarvitsi mulle rahaa, että mä jättäisin Miron. Se oli ihan eri asia. Ai miten mukaan? Eiköhän siirrytä jälkiruokaan. Siirtäkää mun puolesta minne haluatte. Mulle tää teeskentely saa riittää. Sama täällä. Jos sussa olisi se situnen sitä, mitä Noorassa oli, niin sä voisis yrittää sietää. On. Meni se eilinen vähän metsään. No mun syykö se oli? Ei se. Oltiin kaikki vähän kipsissä. Mua ei haitanut mikään muu kuin sun naisesi. Sinä se et tunnu antava Isabellalle kovin helposti anteeksi. No miksi pitäis? Se vihaa mua ja mä sitä. Mutta ei sen tarttees olla niin. Tutustuisitte vähän toisiin. No unohda. Mulla ei ole tarvetta olla sen kanssa missään tekemisissä. No entäs mun kanssa? No on se tietysti ikävää, jos meidän välit menee poikki. Mutta se on joko minä tai Isabella. Tässä nyt voi määrätä, että kenen kanssa isä seurustelee. No ehkä en. Mut mä voin päättää, kuuluko mä sun elämäs vai en. No sen valinnan sä et ole tehnyt. Muuttamalla Miron vuoksi. Oliko kadullakaan se noin ankaraa hommaa, että ihan vihaseksi vetää? Tervasin tuossa Oonaa. Ei tainnut olla iloinen tapaaminen. Oonan mielestä mä en saisi seurustella Isabellan kanssa ollenkaan. Itsehän me omista asiasta me päätämme, vai mitä? No näin on. Läkkä sinä rupee saarnaamaan, että Oona on vasta lapsi, että sen tunteet pitää ottaa huomioon. Kyllä mä sen kaiken tiedän. Mä oon aivan varma, että Oona ja Miro ajan myötä tottuu siihen, että olette yhdessä. Oona ei aio antaa piiruaka periksi, enkä anna minäkään. Hitto, että mua ärsyttää. Oona on vaan mustasukkana. Kyllä se ohi menee.